Maailman halvin dupi! Mutta pisin varmaan, kun tässä meni niin helvetin kauan. No niin, maailman halvin dupi! Puppe! Eiku, mitä tehdään, Puppe? No en minä vittu tiiä! Ja oi oi oi, hyvät katselijat, nyt te on jotain... Oi, tuleeko sieltä oikeesti jotain? Mikä se tulee? Oi! Lentokone! Oi, täältä paljastuu kaikkea salaisuuksia, kun tässä on uudelleen lukemisarvo, kun aina on erilainen juttu. Nyt se onkin pallo! Se onkin pallo! Ja tämän kirjan omistaa se on Misti Herra Jaakkola, joo. Anna nyt ääni pyöri hyödyntää tätä samaa paskaa. No mitäs Puppe näkee? Se aurinkokin vaan tälleen vaan menee vaan tälleen nopein. Niin, vähän perus viikonloppu vaan menee. Niau! Okei, nyt se lähdetään takaperin. Oh! Okei, en mä jaksa paskaa. No siinä oli halpaa. Aha, tääkin kirjaa halpaa. Puppe herää aamulla ja katsoo ulos ikkunasta. Joo, me se tehtiin jo. Mitä hän näkee? No me käytiin se läpi jo, mennään vaan eteenpäin. Puppe, sulla isäkäs aamupalaa! Mitähän Puppe valitsee? Mitä ei tässä oo muuta kuin leipää? No voidaan se ottaa tuolla! Tuo ei mennä nähä, kun me ei nähä! Ottaisko oi ihanaa muroa? Vai? Tää pyörittäminen saa aikaa tää kauan. En mä syökään mitään, mennään vaan tommosella perus appelsiinimehulla. Sekin urheilija homma. Mitäs muuta? No maito on hyvästä. Ellei pierretä. Come on, nyt vähän ruokaa tarvitsee. No banaani on hyvä. Se on erittäin hyvä tunkea. Saisko jotain? No muna. Muna on aina hyvä aamulla, vai mitä? Niin, tää on ravitsevaa. Rocky Balboakin tykkäsit. Kuka? Ja siinä olikin kaikki. Mennään eteenpäin. Koska täällä tapahtuu. Ei tää edes tapahdu mitään. Mitä helvetti? Äiti auttaa Puppea. Mitä Puppe ottaa mukaan? Ai, mitä? Oh my god. Kattokaa, kun on hyvin tehty. Mouse David Bowie. Eiku se David joku, mä oon joku. Mä en sano mitään. Pakka ja lähe helvetin, Puppe. Puppe maalaa kuvaa äidille. Mitähän paperille syntyy? Nyt minä seison. Minä evoluutioiduin, nyt minä tuhoan kaikki. Mä olin sekä tämmösen laiva. Joo, ihan nice. Kukaan? Joo, Bob Roski kehuis, joo. Jappuu. No toi oli aika paska, hyi. Rumpu. Haluatko mä rumputa sun vatsaan sekin läski? Ja tarina menee eteenpäin. Puppe aikoo leikkiä ystäviensä kanssa. Niin siis näkymättömiä, me emme oikeasti ole täällä, Puppe. No ei, tää ei oo niin synkkä. Minkä lelun he valitsevat? Kun ei mä en tiedä milloin ne... Kuka nyt tässä niinku puhuu, eli minä. Minkä lelun he valitsevat? Pidä hauskaa, Puppe. Eikö ai mäkö sanonto? Ai kun tää on loppumas. Ihan paskaa. Taas tuolla, vähän on oma... Ai Puppe, eikö mä olin heluna? Onks mä nainen? No joo. No nyt mä oon leikannut viikseni. Se on erittäin hyvä juttu sinulle. Mäkin oon vähän bulliskistunut. Kaikki on hirveä tällaisia. Bleh. Okei, täällä on auto löytyy. Nalle. Auttakaa. Sinne vaan toiseen ulottuvuuteen. Taas se lentokone. Tää on ihan identinen. Nyt on paskaa. Nopee kaikki kattoo. Kattokaa vaan peilikuva. Ihan halpaa paskaa. Ei helvetti. Ei riitä budjetti. Nää on kyllä. Voi voi. Ja niin päättyy. Tule mukaan leikimään. Ei ku... Mitä tehdään, Puppe? En mä tiedä. Tää oli aika helvetin paska tarina. Mutta... mitkä ovat tuon auton viimeiset sanat? Mä tykkään Nussi Kimi Räikköstä. Joo.